in the game. Oh, moro moro. Okei, eli siis nyt meillä on tullut Team of the Week-settijuttu tänne, mutta se ei ole se, mitä me ollaan odotettu, vaan tässä sä saat yhden 86 Team of the Weekin, jonkun randomin 84 kortilla. Sitten täältä saa 88, 284 ja sitten Team of the Weekia 86 ja 3 kappaletta. Voihan sä toki olla, että ne yrittää ottaa nyt porukalta nämä pois. se on yksi mahdollisuus. Ja sitten silleen, että jos te nyt haluatte jotain, niin pitäkää mielessä, että ihan ei välttämättä kohtaa tämä hintalappu. Täältä sitten pari 86 korttia ja pari 88 Team of the Weekia. Saa 94 ja sitten kahdella 94 saa 96. Että muistakaa, se on tässä tapauksessa choice, eli saat ihan itse valita. Tai onko se itse asiassa näissä kaikissa? Joo, ei. Ekoissa randomit. 94 on choice, 96 on choice. Eli miettikää. Toisaalta tässä vaiheessa ihan sama, mihin ne kortit laittaa, mutta kuitenkin. Täällä ihan lyhkäisesti vaan. Virsi kaunis. Ei voi muuta. Kiitti, hei.